Terve vaan kaikille, meikäläinen on Diesel ja tervetuloa iltapäivätee Sleikkarin tahtiin. En tiedä mistä mä tuun tänään puhumaan. En oo ajatellut niin pitkällä, että lentää kameran päälle. Mä teen just itselleni vähän jasminin vihreätä teetä. Erittäin hyvää. Mä kyllä tykkään enemmän siitä mintosta tai honey lemonista, mitä... Kenestä on? Twinings. Okei. Okay. Of London, niinku suoraan Britanniasta. Heitta. Kello on 15.30 suurin piirtein. Mä oon ollut oikeesti hereillä semmonen melkein 8 tuntia kohta. Se on hemmetin mukava niinku, varsinkin nyt kun vaihdettiin takaisin tänne tai tähän talviaikaan, niin se on mukava, kun periaatteessa saa nukkua sellaisen tunnin enemmän kai. Normaalisti kello olisi nytten, se olisi nytten jotain 4:30, mutta nyt se on 4:30. Ja jotenkin semmoinen tunne, että mä oon saanut niinku paljon enemmän tänä aikaa, vaikka mä en oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Ei kuhonhan mä kirjoitin sen yhden ennakko. Kato, kaikkea sitä kerkeä tekee, kun herää vähän aikaisemmin. Mut joo, mä puhuin niistä leffoista tossa viime vlogissa. Ja mä ajattelin, että mä voisin käydä sen Prometheuksen tällain pikaseen läpi. Prometheus oli, se oli kaunis leffa. Se oli erittäin hienosti kuvattu. Siinä oli paljon niinku hienoja asioita. Mutta siinä oli aivan helvetisti ongelmia. Mä en vittu taju. Siis... tässä voi tulla spoilereita, että jos ette ole vielä käynyt katsoa leffaa, niin nyt tulee pahoja spoilereita. Siis tää leffahan perustuu niinku ennen alieneita. Ja no siinä lopussa oikeastaan ensimmäinen alieni kuoriutuu sellaisesta niinku... No okei, heti alkuun siellä... Aluksella heräilee jotain heboja, tiedemiehiä, lähinnä koko paketti. Ne on lähtenyt muutaman valovuoden päähän. Mun mielestä se oli pari vuotta, mitä ne taisi siinä matkata. En yhtään muista, että kuinka paljon se aika oli, mitä ne matkasi tai kuinka pitkälle. Mutta ne lähti niinku toiseen galaksiin, missä ne oletti, että semmoiset tekijät... ketkä on luonut ihmiset, asusti siellä. Ja heti alkuun mulla on niinku iso ongelma niiden siinä on kaksi tiedemiestä, siinä on mies ja nainen, ja mulla on ihan jäätävä ongelma niiden kanssa. Tiedemiehet ei puhu. Tossa oli niinku, siinä pidattiin semmonen tilanne, että ne kertoo, että joo, nää on, me uskotaan, että nää, että me ollaan menossa sinne ja sinne, ja me uskotaan, että nää on, nää olennot on luonut meidät. Ja sit siinä joku kysyi, että onko teillä mitään todisteita, niin kun, että voitte niin kun, todistaa, että tällainen, että näin on. Ja tiedemies, se akka sanoi, että ei oo, mut mä niin kun, valitsin, että mä uskon näin. Minkälainen tiedemies sivuttaa faktat ja sanoo, että se uskoo johonkin. Siinä tulee oikeastaan jo ensimmäinen ongelma, että tiedemies rupeaa niinku, ei pysty takaamaan faktoi, vaan niinku perustaa jonkun asian uskoon. Se on ensimmäinen ongelma. Toinen ongelma, siinä oli ihan jäätävästi kaiken maailman säätöä. Siinä oli itse asiassa, siinä on semmoinen kohtaus, missä ne niinku, siinä on se... Mä laitan tätä kahvikupin pois, se polttaa mun kättä. No niin. Elikkä siinä oli semmonen tilanne, missä ne tiedemiehet menee niinku yhden niiden, tai se projektin johtajan
siinä ei oikein tiedä, kuka sitä hommaa taas johti. Se oli just semmoista niin kuin härpä. Ja ne menee sen, siis sille on, sillä Akalla, se ketä projekti johtaa, sillä on ihan oma niin kuin huone, missä on oma tota, niin kuin elinkeinoympäristö. Eli jos ne haaksirit rikkoutuu johonkin, niin sieltä löytyy ihan omat tota, happea löytyy. Siellä on semmoinen medical bay, mikä itse asiassa, mä itse asiassa voisin siitä kertoa. Itse asiassa, mutta siis se kuitenkin sillä on ihan jäätävästä kaikkea tuollaista erikoista pikkutilpehööriä, mitä niinku, että okei, siis se on ymmärrettävää, että tällaiset on. Mutta sitten siinä yhdessä vaiheessa se toinen tiedemiehistä, se nainen tulee raskaaksi. Äläkää vittu kysykö. Se on kolmannella kuulla raskaana niin kuin 10 tuntia aktin jälkeen. No se menee sen jälkeen sinne, se flippaa ihan täysin siinä jossain vaiheessa. Se lähtee juoksemaan sinne semmoinen medical bay, mikä pystyy suorittamaan tällaisia niin kuin operaatioita, näitä kirurgisia operaatioita. Ja muistakaa, että tämä on niin kuin tämä oli sen naisen, se oli nainen, kenen huone se oli ja missä se oli. Se menee sinne ja sen jälkeen, että keisarin leikkaus. Se niin kuin näpyttää siihen ja joo, että sitten se kone on silleen, että kerro mikä on tota operaatio, mikä sä haluat tehdä, mikä on vaiva. Niin sitten se on, että keisarin leikkaus. Ja kone vastaa siihen, että olemme pahoillamme, tämä laite on tarkoitettu miespuolisille potilaille. Pyydämme hakeutumaan niin kuin lääkärihoitoon. Minkä vitun takia? Siellä on nainen. Nainen on ostanut sen itselleen. Tai hommannut se siihen. Ja siinä on miespuolisen asetukset. Minkä takia? No ei mitään. Se sitten keksii jonkun sepustetun jutun siihen, että se saa vatsan vedetty auki. Mä voin itse asiassa sanoa niin kuin heti, että toi ei olisi ikinä tullut tapahtumaan ihan vaan sen takia, että siinä vaiheessa siis se leikkaa laserilla periaatteessa siltä niin kuin vatsan auki. Ja siinä vaiheessa, kun sun leikataan vatsa auki, sun vatsalihakset oli siinä. Ne on mennyt takaluun seuraavat kuukaudet tai jotain sinne päin. Et silloin ei tosiaankaan liikuta yhtään. Jos sä yrität liikkua, kun sun vatsalihakset on kiinni, niin se on sama kuin joku olisi puukon sun vatsaa, ja aina kun sä liikut, niin se vähän kääntäisi sitä. Ja se sattuu, nimimerkillä kokemus. Mulla on vatsaa aikaisemmin leikattu auki. Siitä joskus toista. Mutta ei mitään, siis okei. Se laite ei sitten antanut minkäännäköistä puudutusta sille. Tai niin, ei se antanut mitään puudutusta. Se laittoi vaan sitä, onko se sitten minkäkään väristä, tai oranssia, mömmöä, mikä puhdistaa niin kuin sitä aluetta vähän se. Ei niin kuin mitään hemmetin järkeä siinäkään taas. Ja sen jälkeen, kun se operaatio on valmis, mikä tämän? Joku pyssy se on. Nitoja. Se on nitoja. Nitojalla vatsa kiinni. Tää on tätä nykypäivät. Ei siis, se on sitten tulevaisuuden tekniikkaa. Laserilla vatsa auki ilman mitään nukutusta tai puudutusta ja sen jälkeen nitojalla kiinni. Ja kaikki on ok. Ei mitään ongelmaa. Ei jumalautta, on niin paljon vittu tommosia typeriä asioita. Mä en vaan voi käsittää. Tää on mennyt aika pitkälle. Mä voisin vielä sen verran sanoa, että tää on ollut aika rentopäivä. Mä oon yhden ennakon tänään hoitanut valmiiksi. Mulla olisi Medal of Honorista arvostelu vielä tehtävänä. Ja sitten mä oon oikeastaan lyönyt noita striimejä tohon päälle. Retku striimaili 3 tuntia varmaan tota Nessi, pelaili Nessillä jotain kaikkea. Mitä mä kerkesin katsoa? DuckTales 2 ja sitten oli joku muu peli, mitä se aloitti.
Mut mä kävin pelaa hetkeksi aikaa Medal of Honoria siinä. Ja Amadeus 3 striimaa tällä hetkellä. Streameista puheen ollen, mä striimasin torstaina duoda Medal of Honoria. Siinä oli vähän semmonen juttu, että se ei ihan tykkää toimii, kun mun koneesta puuttuu aika paljon muistia. 4 gigaa ei ihan riitä. Ja mun pitäis periaatteessa olla joku fiksumpi capture cardi tohon koneeseen. Niin ei veis niin paljon pelkästään toi kuvana pyörittäminen tehoja. Toinen ja kolmas juttu, mitä mun pitäis hommaa, on toi XSplitin lisenssi. Et ne pitää siis koneeseen lisää muistia, kunnollinen capcardi ja XSplitin lisenssi. Sitten mä voisin alkaa striimaamaan ihan 720p tavaraa viikoittain. Mut niitä parempia aikoja odotellessa. Ainakin tee on hyvää. Ensi viikosta sen verran, että keskiviikkona on taas podcasti. Se on ainoa, mitä mä pystyn varmaksi sanoa. Ja mä pyrin tekemään Q&A-videon, jonka mä tyylikkäästi nimeän Kyssäri keskiviikoksi. Ja se tulee kerran viikossa keskiviikkosin. Jos teillä on jotain kysyttävää, koskien ihan mitä tahansa, niin heittäkää meikäläiselle... Mennään sanoen, heittäkää kommentti alas Facebookiin. Siellä kannattaa heittää viestillä meikäläistä, että jos on kysymystä. Tai sitten ihan YouTubessa meikäläiselle viestinä löytyy, kun meet kanavalle ja sieltä oikealta taitaa olla joku juttu. Ja jostain sieltä, mä en oikein tiedä mitä se viesti lähetetään YouTubessa. Mä oon aina käyttänyt vaan replyy, ei ole niin paljon tarvinnut lähetellä viestejä. Mutta eiköhän me näihin tunnelmiin päätetä tämä aamu, korjaan iltapäivä TS leikkaritahti. Mä olen Diesley ja me nähdään ensi kerralla.